No niin, tervetuloa tänne Tiedekulmaan. Tänään meillä on luvassa esityksiä, joissa puhutaan hiukan kielipankista ja kieliaineistoista ja mitä niillä voi kaikenlaista tehdä. Ja tässä ihan aluksi niin mä vähän esittelen, että minkälaisia palveluita kielipankissa on tarjolla. Mun nimeni on Mietta Lennes ja mä työskentelen täällä Helsingin yliopistossa semmoisessa Finklarin hankkeessa, jonka tavoitteena on näitä kieliaineistoja toimittaa sitten yhteiskäyttöön ja kaikenlaisia tutkimusaineistoja, mitä Suomessa tehdään, sellaisia, jotka sisältää jonkinlaista kieltä, tekstiä tai puhetta. Ja Kielipankki on itse asiassa tämmöinen palvelukokonaisuus, joka löytyy osoitteesta www.kielipankki.fi. Ja sieltä löytyy siis kaikki Kielipankin aineistot ja erilaisia kieliaineiston käsittelyyn soveltuvia työkaluja ja myöskin erilaisia tukipalveluita, mitä sitten voi kieliaineiston tutkija tarvita. Kielipankissa on tällä hetkellä aika paljon aineistoja jo ja lisää on koko ajan tulossa. Eli siellä on sekä tekstiaineistoja, esimerkiksi sanomalehtiaineistoja, verkkokeskusteluaineistoja, suosittu aineisto on muun muassa tuo Suomi24-keskustelu. Korpus, josta tänään myöskin on vähän puhetta. Sitten on puheaineistoja, erilaisia murre- ja arkikielen aineistoja, ja mahdollisesti tulossa on sitten myöskin tämmöisiä TV-radio-ohjelmia, ja meillä on myöskin tulossa eduskunnan täysistuntokeskusteluja, muun muassa niitä videoita Kielipankin kautta saataville. Ja lisäksi on monikielisiä aineistoja ja oppijan kielen aineistoja, ja myös löytyy viittomakieltä. Tällä hetkellä noin yhteensä 15 miljardia sanetta erilaisia kielimateriaaleja. Suomi kuuluu tämmöiseen eurooppalaiseen Clarin Eric-nimiseen tutkimusinfrastruktuurikonsortioon. Ja tämän Clarin Ericin tavoitteena on sitten, että myöskin Euroopan laajuisesti ja jopa maailmanlaajuisesti sitten tutkijat pääsisivät näitä samoja aineistoja käyttämään ja kenenkään vaivalla kerätty kieliaineisto ei sitten jäisi johonkin pöytälaatikkoon pölyttymään, vaan siihen sitten voitaisiin tarjota pääsy muillekin. Ja Finklarin on sitten tämmöinen kansallinen konsortio Suomessa, johon kuuluu yliopistoja ja tutkimusorganisaatioita, ja Suomea sitten edustaa tämä Finklarin siellä eurooppalaisessa Clarin Ericissä, ja Finklarinia koordinoidaan Helsingin yliopistosta, ja mukana on myöskin CSC, joka sitten toimittaa näitä teknisiä palveluita meille. Ja sitten tietenkin näitä muita yliopistoja on paljon tässä konsortiossa mukana. Kielipankkiin on tervetulleita ihan kaikkien alojen tutkijat. Monet aineistot on käytettävissä myös ihan ilman kirjautumista julkisesti, eli kuka tahansa periaatteessa voi niitä käydä kokeilemassa. Ja Finklarin tarjoaa myöskin sitten tukea ja apua, jos tutkija haluaa itse julkaista keräämänsä kieliaineiston. Kielipankin yksi tämmöinen tärkeimpiä palveluita on erilaiset hakukäyttöliittymät, ja tämmöinen CORP-niminen hakuliittymä on verkossa ihan avoimesti näkyvillä, ja sieltä voi käydä valitsemassa erilaisia korpuksia. Voi esimerkiksi katsoa tästä Suomi24-verkkokeskusteluaineistosta, kuinka siellä käytetään tiettyjä ilmauksia. Monella on varmaan tuttu tämä Tuomas Kyrön mielensä pahoittaja kirjasarja. Me voidaan esimerkiksi tehdä haku tuolta Suomi24-korpuksesta ja etsiä sieltä tätä ilmausta mieleni pahoitin, kuinka paljon ihmiset on sitä käyttäneet siellä nettikeskusteluissa. Ja niitä osumia löytyy sieltä sitten huomattava määrä, kun tämän haun tekee. Ja siinä näkyy sitten tässä hakutuloksessa aina se ilmaus keskellä ja sitten edeltävä ja seuraava konteksti, eli minkälaisessa yhteydessä se on esiintynyt. Ja sitten voidaan katsoa myöskin tilastoja siitä ilmauksesta. Voidaan katsoa tämmöinen trendidiagrammi, joka kertoo sitten, että kuinka paljon suhteessa tiettynä aikana on ollut esiintymiä tästä tietystä ilmauksesta. Eli kun mielensä pahoittaja kirjat alkoivat ilmestyä tuolla 2010 vuoden jälkeen, niin sitten on niin kuin alkanut tulla näitä mielensä pahoitin esiintymiä myöskin tuolla keskusteluissa. Toinen vaihtoehto on esimerkiksi katsoa tämmöisiä sanakuvia, joissa näkyy, että minkälaisia yhteyksiä tietyllä sanalla tyypillisesti on. Jos esimerkiksi etsitään täältä keskusteluaineistosta sanaa nainen kaikissa eri muodoissaan, sitten voidaan kytkeä päälle tämä sanakuva, toiminto, ja sitten nähdään näitä erilaisia nainen sanan etumääritteitä ja jälkimääritteitä ja minkälaisten verbien kanssa
sana nainen esiintyy. Vastaavasti voidaan myös katsoa mies-sanan esiintymiä ja vertailla, että minkälaisissa yhteydessä ne esiintyvät. Esimerkiksi tästä nyt nähdään, että keskusteluissa naiset ovat nuoria, kauniita, suomalaisia, lihavia, rumia ja niin poispäin. Ja naisia usein lähestytään, tavataan, isketään, alistetaan, viehätetään ja näin poispäin. Ja miehillä on sitten vähän erilaisia näitä etumääritteitä ja verbejä, joiden kanssa sana mies esiintyy näissä keskusteluaineistoissa. Ja sitten voidaan luonnollisesti myös verrata tätä sanomalehtiaineistoon. Valitaan vaikkapa vähän tuoreempia sanomalehtiä ja siellä sitten puolestaan huomataan, että sana nainen on usein käytetään etumääritteiden nuori, vapaa, hoikka, naisellinen, kiva, aikuinen kanssa. Ja sitten taas nämä verbit liittyvät aika paljon erilaisiin onnettomuuksiin ja rikoksiin, niin myös ikävä kyllä miesten kohdalla. Eli miehiä usein pidätetään, tuomitaan, vangitaan, etsitään ja näin poispäin. Eli sanomalehtikielessä sitten nämä sanat on vähän erilaisissa merkityksissä tämän kontekstin perusteella. Eli tällä tavalla voidaan vertailla käyttöyhteyksiä. Voidaan tietysti myös tehdä tämmöistä poliittista tutkimusta keskusteluaineistoista. Suomi 24:ssa on omat osastot eri puolueille esimerkiksi, ja me voidaan tehdä vaikkapa haku, jossa etsitään sanojen koti tai kirkko tai isänmaa osumia erilaisissa muodoissa. Ja sitten me voidaan tallentaa tämä haku ja tehdä toinen haku, jossa etsitään sanan demokratia-osumia. Ja sitten kun me tehdään hakuvertailu, niin huomataan, että nämä koti, kirkko ja isänmaa sanat esiintyvät aika usein tämmöisten oikeistopuolueiden osastoissa tällä keskustelufoorumilla. Ja puolestaan sitten sana demokratia esiintyy vasemmistopuolueiden osastoissa. Ja näitä voidaan sitten tutkia tarkemmin ja selvitellä, mistä tässä on kysymys. CORP-palvelussa on myöskin tämmöinen karttaominaisuus. Voidaan esimerkiksi hakea sanan Mannerheim-osumia sanomalehtiteksteistä. Tässä valitaan esimerkiksi 20- ja 70-lukujen väliltä sanomalehtitekstiä ja etsitään Mannerheimejä sitten erilaisina osumina. Saadaan runsaasti hakutuloksia, jossa taas on Mannerheim-sanan muotoja. Ja nyt voidaan piirtää kartta sitten kaikista paikannimista, joita esiintyy Mannerheimin lähellä näissä samoissa virkkeissä. Eli Mannerheimin yhteydessä on puhuttu aika monista maailman paikoista. Sieltä löytyy esimerkiksi Egyptistä yksi osuma. Ja sitten voidaan katsoa tarkemmin jotakin tiettyä osumaa. Tässä on esimerkiksi Moskova-sanan mainintoja Mannerheimin yhteydessä. Ja katsotaan, missä yhteyksissä sitten Moskova on esiintynyt Mannerheimin kanssa samassa virkkeessä. Voidaan tutkia myöskin käännösvastineita, esimerkiksi sanan tonight-käännöksiä suomeksi, koska täällä on tarjolla erilaisia tämmöisiä käännöskorpuksia. Voidaan tutkia myöskin puheaineistoja, joissa on sitten mukana ääntä tai videota. Esimerkiksi tämmöinen suomen kielen näytteitä niminen murrekorpus on avoimesti saatavilla ja sieltä voi etsiä vaikkapa sanan metsä erilaisia muotoja. Voidaan tilastoida sitten, että eri murteissa käytetään sitten erityyppisiä metsäsanan muotoja, että jossakin sanotaan mettä ja jossakin mehtä. Ja me voidaan sitten täältä tilastonäkymästä päästä katsomaan tarkemmin, että minkälaisia esiintymiä eri murteissa on ollut. Ja mahdollisuus on myöskin sitten kuunnella näitä näytteitä, eli täältä hakuosuman yhteydestä voi sitten napsauttaa kuuntelupainiketta ja päästä kuuntelemaan sitä näytettä. Tutkija voi myös ladata sen näytteen itselleen ja tutkia vaikkapa tämmöisellä Elan-nimisellä ohjelmalla sitten tarkemmin ja kuunnella ja muokata sitten, jos se litterointi on vaikka vähän omasta mielestä jotenkin korjauksen tarpeessa. Kielipankilla on tämmöinen latauspalvelu, josta saa aika paljon aineistoja ladattua omalle koneelle, sikäli kun niiden käyttöoikeudet, lisenssit sen sallivat. Kielipankissa on siis paljon tämmöisiä ihan julkisia aineistoja, mutta joitakin aineistoja joudutaan rajoittamaan sen saatavuuden suhteen esimerkiksi tekijänoikeuksien tai yksityisyyden suojan vuoksi. Ja niinpä jotkut aineistot edellyttää sitten kirjautumista ja joihinkin saattaa joutua sitten hakemaan erikseen henkilökohtaista käyttöoikeutta, mutta siis silloin niihin pääsee, kun on hyvä syy käyttää. Ja meillä on sitten tällainen sähköinen palvelu, jossa näitä käyttöoikeuksia voi hakea.
Lisäksi löytyy hakemistopalveluita, joista voi sitten etsiä erilaisia tarpeisiinsa sopivia aineistoja. Sieltä löytyy aineiston kuvaukset ja ohjeet myöskin siihen, kuinka siihen aineistoon viitataan. Esimerkiksi Suomi 24 aineistoon viitattaisiin tällä tavalla, että jos haluaa sitten julkaisussa mainita, että sitä on käytetty. Ja tällä tavalla sitten saa se aineiston tuottajakin vähän mainetta ja kunniaa. Kielipankilla on tarjolla erilaisia tukipalveluita, on koulutusta ja kursseja. Meillä on myöskin tietysti sitten uutiskirje ja ollaan Facebookissa ja Twitterissä ja pikkusen YouTubessakin, että sieltä voisin käydä tutustumassa lisää. Eli toivotan kaikki tutkijat lämpimästi tervetulleeksi Kielipankin käyttäjiksi ja myöskin ihan suuren yleisön edustajat ovat tervetulleita kokeilemaan, että mitä sieltä löytyy esimerkiksi heidän tarpeisiinsa.